Niin, meillä on siinä nyt auton luukku auki ja häkki on auki, mutta koiraa ei näy missään. Mennään katsomaan mistä löydetään. Jäljet johtaa tänne. Täällä se on. Mitä sä täällä teet? Lähetään kotiin. Onko sä tehnyt pesän tänne kuusen alle? Mennäänkö sä ihan mettään asumaan? Onko täällä niin kivaa? Vähän lähetä kuule